Lapsipotilaan päivä päiväkirurgiassa. Päiväsi alkaa päiväkirurgisessa yksikössä, kun saavut äidin, isän tai muun tutun aikuisen kanssa sairaalaamme. No niin lapset, nyt mennään sitten sairaalaan. Minä laittaa putket korviin. Atti, sattuuko se? Ei saatu. Perheessäsi saattaa useampi lapsi tarvita samanaikaisesti hoitoa. Me pyrimme järjestämään molemmille toimenpiteen samana päivänä. Osaston sihteerimme varmistaa ensin henkilötietosi, osoitteesi ja puhelinnumerosi. Täällä on varmaankin Sarita ja Topias. Joo. Moikka. Terve. Mä oon Minna. Moi. Moikka. Tervetuloa. Hei hei. Sairaanhoitaja Minna Westerkow. Tervetuloa. Mennäänkö me juttelemaan hetkeksi? Ystävällinen sairaanhoitaja vastaanottaa sinut. Hän haastattelee ja valmistelee sinut toimenpiteeseen. Mikäs ihan? Onks ihan koira sulla mukana siellä? Mikäs Topiasella on mukana? Mikäs kaveri sulla on mukana siellä? Voi kun se onkin ihana. Tärkeä asia on, ettet ole syönyt tai juonut aamulla ennen sairaalaan tuloa. Tämä maistuu vähän niin kuin karkilta. Vastaanottava sairaanhoitaja antaa sinulle hyvänmakuisen lääkkeen ennen toimenpidesaliin menoa. Saatko sä otettua sieltä? Pistä vaan suuhun ja ureskelet. Mä kuuntelen rouskuuksen. Hienosti rouskuu. Ja saat vähän sit täältä vettä päälle. Menee paremmin. Saattaa olla, että sinun täytyy vaihtaa omat vaatteesi sairaalan vaatteisiin. Ja tiedätkö mitä, Topias? Sarita sai yhden ison ja sä saat 2 pienempää. Joo. Sä saat 2 pienempää. Laitatko sä käden alle laitat? Saatko sä otettua sieltä? Otat ensin sen siitä. Pistä se suuhun. Ja sit saat vielä toisen. Se on ihan niin kuin karkkia. Eikö se ookin? Noi. Nyt Topiaskin saa vähän vettä päälle. Noi, ole hyvä. Saat tavata toimenpiteen suorittavan lääkärin ennen saliin menoa. Topias olisi ensimmäisenä vuorossa. Ei ollut ollenkaan kipeät. On. Kumpis korva sinulla on kipeä ollut? Se oikea korva. Kuuleeko sillä korvalla ihan hyvin? Eikö? Leikkihuoneessa on mukava odotella, mikäli et heti pääse toimenpiteeseen. Toimenpidesaliin sisarukset pääsevät vuorotellen. Salin hoitajat hakevat sinut mukaansa ja pitävät sinusta siellä hyvää huolta. Mitäs? Tuutko sä meidän mukaan? Eeva ja mä oon Lea. Otatko sä kädestä Ota Eeva vaikka kädessä kiinni ja äiti voi mennä vähäksi aikaa vaikka sitten kahvilla käymään. Niin pyydetään hetkeksi. Topias huilaa siellä jo. Sä pidät ihan paikalla. Mä lasken vaikka 3 ja sitten niin. Nukutuslääkäri laittaa sinulle unikortin käteesi. Sen laitto voi hieman nipistää, mutta on tosi tärkeää, että pidät kätesi sen laiton aikana paikoillaan. Joskus uni tulee kasvoille laitettavasta naamarista. Se tuoksuu hieman hassulta. Toimenpidesalissa on monia erilaisia koneita ja jännittäviä välineitä. Niiden avulla lääkäri ja hoitajat voivat hoitaa sinua turvallisesti. Toimenpiteen jälkeen sinut viedään heräämöön toipumaan. Kipu- ja pahoinvointilääkkeitä saat tarpeen mukaan. Nukutuksen jälkeen olosi voi jonkun aikaa tuntua väsyneeltä ja sekavalta, mutta se menee melko pian ohi. Toimenpiteen tehnyt lääkäri tulee katsomaan sinua heräämöön, kun olet virkistynyt. Hän kertoo, mitä sinulle on tehty. Heräämön hoitajat antavat kotihoito-ohjeita mukana olevalle aikuiselle. Mukaasi saat itse valitsemasi diplomin kivalla kuvalla todistukseksi sairaalapäivästäsi. Salama McQueen. Salama. Haluatko se semmoisen? Haluan. Siinä ajaa kuule kilpaa. Kuka mahtaa voittaa?
Kun olet hyvin hereillä, eikä sinulla ole pahoinvointia, saat jäätelöä tai mehujäätä. Kun vointisi on hyvä, pääset kotiin. Muista kuitenkin levätä riittävästi toimenpidepäivän jälkeen kotonakin. Oikein vikasta toipumista teille kummallekin. Kiitos. Minä sanotaan. Heippa. Heippa. Vilkutetaanko vielä? Heippa. Ja Hei hei. suihkujen salama. Moi moi. Hyvää kotimatkaa. Kiitos. Hei hei. Hei hei.